Kun lapsella tai nuorella epäillään DCD:tä, on syytä arvioida hänen toimintakykyään arjessa. DCD-epäilyn tulee herätä, kun havaitaan motorisen kehityksen viivettä tai motoriikan sujumattomuutta. Samoin DCD:n mahdollisuus tulee tunnistaa silloin, kun vanhemmat tuovat esille lapsen tai nuoren vaikeuden oppia arjen perustaitoja tai kertovat hänen välttelevän osallistumista motorisia taitoja vaativiin toimintoihin. Tällöin on hyvä selvittää, mitä arjen toimintoja sensomotoriikan vaikeudet hankaloittavat kotona, varhaiskasvatuksessa tai koulussa. Ja missä määrin nämä vaikeudet estävät lasta tai nuorta osallistumasta iänmukaisiin toimintoihin kotona ja kodin ulkopuolella. Mikäli toimintakyvyn rajoitteet ovat merkittäviä, lapsi tai nuori ohjataan fysioterapeutin tai toimintaterapeutin arvioon. Jos arviossa tulee esille selkeitä vaikeuksia, lääkärin tutkimus on aiheellinen. Tällaisia ovat tilanteet, kun havaitaan liikkeiden sujumattomuutta, hyppyjen joustamattomuutta, tasapainovaikeuksia tai hienomotoriikan vaikeuksia, ja lapsen tai nuoren motoriset taidot jäävät standardoiduissa testeissä merkittävästi ikäodotuksista. Ellei lääkäri totea viitteitä muusta motoriikkaan heijastuvasta neurologisesta tai somaattisesta sairaudesta tai vammasta, hän voi asettaa DCD-diagnoosin. DCD-diagnoosin edellytyksenä on se, että lapsi on täyttänyt 5 vuotta. Kuitenkin, jos neuvolassa jo alle 5-vuotiaalla lapsella havaitaan merkittäviä vaikeuksia liikkumisen tai käden taidoissa, lapsi tulee ohjata fysio- tai toimintaterapeutin arvioon. Samoin, jos vauvaiässä motorinen kehitys viivästyy, lapsi ohjataan fysioterapeutille. On tärkeää muistaa, että varhaisten tukitoimien ja kuntoutuksen aloitus ei vaadi diagnoosia. Mitä aiemmin sensomotoriikan vaikeudet tunnistetaan, sitä aiemmin voidaan aloittaa tarvittavat tukitoimet ja lääkinnällinen kuntoutus, joka on yleisimmin fysio- tai toimintaterapiaa. Vaikeudet voivat vaikuttaa lapsen tai nuoren itsetuntoon ja sosiaalisiin suhteisiin, ja sen vuoksi on tärkeää, että lapsi tai nuori saa positiivisia kokemuksia ja tukea itsetuntonsa kehittämiseksi. DCD:n arviointi, diagnostiikka, tukitoimet ja lääkinnällinen kuntoutus toteutetaan monialaisena yhteistyönä ensisijaisesti perusterveydenhuollossa. Tarvittaessa perusterveydenhuollosta voidaan konsultoida erikoissairaanhoitoa. Vaikea-asteiset ja monialaiset tilanteet kannattaa lähettää erikoissairaanhoitoon.